Tänään kurkistetaan, mitä kaikkea vastaanottovaiheen talotekniseen valvontaan kuuluu. Miten varmistetaan, että projekti valmistuu laadukkaasti? Mitä tapahtuu vastaanottovaiheen valvonnassa? No vastaanottovaiheessa me varmistetaan, että kaikki järjestelmät on toteutettu niin kuin on suunniteltu ja toteutus vastaa määräyksiä, lakeja ja asetuksia ja on myös toimiva. Miten te varmistatte, että mitä ei jää huomaamatta? No kaikki vastaanottovaiheen toimenpiteet suunnitellaan ja aikataulutetaan tarkasti ja sitten ne tehtävät vastuutetaan niin, että jokainen tietää, mitä pitää tehdä. Mitä haasteita valvoja yleensä kohtaa vastaanottovaiheessa? No vastaanottovaiheen haasteet liittyy yleensä liian tiukkaan aikatauluun ja yleensä myös talotekniikan rajapinnat aiheuttaa ongelmia. Eli siellä on joku sen järjestelmän suunnitellut ja joku sitä toteuttaa ja kaikki talotekniikan toteutukset liittyy toisiinsa. Niin siinä on aina niitä rajapintoja, mitkä haastaa rakentajaa. No miten tällainen huolellinen valvonta näkyy kiinteistön loppukäyttäjälle, joka ei tiedä talotekniikasta yhtään mitään? Järjestelmät toimii niin kuin pitää ja olosuhteet on kunnossa ja työn jälki näyttää laadukkaalta. Kysy meiltä lisää vastaanottovaiheen valvonnasta ja dokumentoinnista.